Terve! Tänään mietitään tässä podcastissa keinoälyn vaikutusta luovuuteen. Tästä on paljon keskusteltu, miten keinoäly vaikuttaa luovuuteen, tappaako se luovuuden, mitä se tekee luovuudelle, innovaatioihin ja minkälaisia mahdollisuuksia keinoäly tarjoaa liiketoiminnan kasvun mahdollisuuksiin. Minun nimeni on Simo, olen keinoälyasiantuntija, mentori, kouluttaja ja tulevaisuustutkija keinoälyn avulla. Ja tämän päivän jakso vie siis meidät syvemmälle ymmärryksen siitä, kuinka keinoäly voi auttaa yrittäjää luomaan uusia menestystarinoita, avaamaan ovia, joita aiemmin yrittäjä ei osannut edes kuvitella, millaisia mahdollisuuksia heillä on. Ja keinoälyn myötä nämä ovet nyt avautuvat yrittäjille, mikroyrittäjille. Tämä podcast on erityisesti suunnattu mikro- ja pienyrityksille, jotka haluavat hyödyntää keinoälyä, keinoälyn tarjoavat mahdollisuudet. Miten keinoäly tukee luovaa ajattelua ja auttaa ratkaisemaan monimutkaisia ongelmia. Käymme läpi startup-yritysten kohtaamia mahdollisuuksia ja haasteita sekä mietin, kuinka dataa voidaan valjastaa yritystoiminnan kasvun moottoriksi. Ja datahan on tämän päivän öljyä, tulevaisuuden öljyä, ja se, kuka se osaa parhaiten hyödyntää, niin varmaan parhaiten tulee menestymäänkin tulevaisuudessa yritysmaailmassa. Ja lopuksi katsotaan jotakin konkreettisia vinkkejä, joilla voi ottaa ensiaskeleet tämän keinoälyn käyttöönottoon yrityksissä. Varaa siis hetki aikaa, valmistaudu inspiroitumaan. Tämä podcast ei vain valaise keinoälyn mahdollisuuksia, vaan myös tarjoaa työkaluja, joiden avulla voit muuttaa ideat konkreettisiksi tuloiksi. Ja mikä on juuri tärkeää mikroyrittäjälle, että niitä tuloja tulee. Ja nyt katsotaan, miten voimme keinoäly valjastaa siihen. Mutta lähdetään siitä, mistä äsken puhuin heti alkuun. Sanoin, että keinoälyn vaikutus luovuuteen ja innovaatioihin. Keinoäly ei ole vain teknologiaa, se on täysin uusi tapa lähestyä luovia ja strategisia prosesseja. Esimerkiksi sisällön tuotannon alalla keinoäly voi tuottaa luonnoksia, artikkeleja, skriptejä, jopa visuaalisia konsepteja, mutta se ei kuitenkaan korvaa ihmisten luovuutta, vaan toimii pikemminkin tämmöisenä katalysaattorina, joka vapauttaa meidät syvempään ajatteluun. Ja se keinoäly tavallaan esittää sinulle sinun syvemmän ajatuksen visuaalisesti. Eli siinä käytetään sinun keinoälyä. Ja ihminen tekee se ajattelun ja se haaveilun ja unelmoinnin. Kato, visuaalisesti sellainen tilanne design-alan yrityksestä, jossa keinoäly auttaa suunnittelijoita luomaan satoja eri prototyyppejä. Ja ihan ne menee hetkessä, että keinoäly pystyy luomaan tämmöisiä yksinkertaisia prototyyppejä. Suunnittelija voi itse sitten keskittyä arvioimaan ja kehittämään niitä ideoita. Sen sijaan, että käyttäisi aikaa itse niihin perusluonnostelujen tekemiseen, piirtämiseen, vaan antaa keinoälyn tavallaan tehdä ne perusluonnokset ja sitten se suunnittelija itse voi lähteä niitä kehittelemään eteenpäin. Säästetään paljon aikaa, sehän kerralla todella paljon erilaisia tämmöisiä prototyyppejä, mistä on helppo lähteä sitten viemään niitä asioita eteenpäin. Sama koskee markkinointia, jossa keinoäly analysoi kohderyhmien käyttäytymistä ja optimoi
kampanjoita reaaliaikaisesti lisäiden niiden vaikuttavuutta ja tarkkuutta. Eli keinoäly tekee teille niin kuin valmiiksi tämmöistä niin kuin kohdennettua markkinointimateriaalia ja analysoi, mikä oli se teidän yrityksen paras kohderyhmä. Ja startup-maailmassa taas keinoälyn vaikutus voi olla, tai onkin jo valtava, ei nyt ole, vaan on. Jokainen aloittava startup-yrittäjä, jos ei käytä keinoälyä, niin minä voin olla aika varma siitä, että se ei niinku pärjää kilpailijoille missään vaiheessa. Se tulee takamatkalta. Se on vähän sama kuin lähtisi juoksemaan maratonia avojalaan, kun muut vetää niinku huippuluokan tennareilla. Ei mitään mahdollisuutta pärjätä. Mutta kuvitellaan esimerkiksi yritys, joka kehittää digitaalista tuotetta. Keinoälyn avulla he voivat testata erilaisia käyttöliittymiä todella nopeasti, ennakoida asiakaspalautetta tai jopa muokata tuotteen vastaamaan markkinan tarpeita. Tuloksena tulee saman tien parempi asiakaskokemus ja tehokkaampi tuotekehitysprosessi. Eli tuotteet tulee huomattavasti valmiimpana markkinoille, kun niitä on pystytty keinoälyllä vähän testaamaan ja analysoimaan. Keinoäly myös nopeuttaa innovaatiota tarjoamaan uudenlaisia tapoja käsittää niitä ongelmia. Ja sen avulla voimme esimerkiksi simuloida erilaisia skenaarioita ja testata niiden vaikutuksia ennen kuin investoimme resursseja siihen enemmän. Eli se säästää aikaa, säästää rahaa ja ennen kaikkea nopeuttaa niitä prosesseja, tuotekehitysprosesseja. Startup- ja keinoäly, mahdollisuudet ja haasteet. Startupeille keinoäly tarjoaa paitsi nopeutta ja tehokkuutta, myös mahdollisuuden skaalautua globaalisesti ilman merkittäviä lisäresursseja. Ajatellaan vaikka asiakaspalvelua. Keinoälypohjaiset chatbotit pystyy vastaamaan asiakkaiden kysymyksiin ympäri vuorokauden ja millä kielellä tahansa. Että se ei nyt enää ole siitä, että se vaan tarjotaan suomenkielistä palvelua. Voidaan tarjota vaikka englannin kielellä, ruotsin kielellä ja saksan kielellä. Tämä ei ainoastaan paranna sitä yrityksen asiakaskokemusta, vaan vapauttaa yrityksen henkilön sitten keskittymään sen monimutkaisempia niin semmoisiin asioihin, mitkä oikeasti vaatii sitä yrityksen kehittämiseen, niin sitä ihmisen tekemää työtä. Keinoäly voi olla ratkaisevassa roolissa myynnin kasvamisessa. Ennustettavat mallit auttaa määrittämään asiakkaiden tarpeita ja suosittelemaan heille oikeita tuotteita ja palveluita juuri oikeaan aikaan sekä myös ennakoimaan tai analysoimaan, mitkä olisi niitä oikeita kohderyhmiä tälle tuotteelle ja miten olisi oikea tapa lähteä lähestymään näitä kuluttajia, yrityksiä. Eli tämmöisissä asioissa keinoäly on todella hyvä tässä vaiheessa, suorastaan erinomainen. Jotta startupit ja mikroyritykset voisivat hyödyntää keinoälyä parhaalla mahdollisella tavalla, on tärkeää lähteä liikkeelle keinoälystrategialla. Eli luoda ihan keinoälystrategia sille yritykselle. Ensinnäkin yrityksen on tunnistettava ne ongelmat, joita keinoäly voisi ratkaista. Toiseksi käyttää jo markkinoilla olevia valmiita työkaluja. Markkinoilla on tällä hetkellä todella paljon todella laadukkaita työkaluja, ja näitä työkaluja tulee koko ajan lisää, ja niiden hinnat ovat todella edullisia. Eli hinta ei ole missään vaiheessa este mikroyritykselle ottaa keinoälyä käyttöön. Kolmanneksi kannattaa käyttää asiantuntijoita apuna teknologian tehokkaaseen käyttöön. Otetaan esimerkiksi hiihtohomma.
Ihminen, mikä ei koskaan hiihtänyt, haluaa opetella hiihtämään, menee suksikauppaan, niin siellä on lukematon määrä suksia. On erilaisia eri painoisilla. Se tarvii siinä apua myyjältä. Myyjä suosittelee aloittelijalle parhaan suksen. No, sitten mennään hiihtoladulle. Jos halutaan oppia nopeasti hiihtämään, et ole ikinä hiihtänyt, niin kyllä siinä kannattaa valmentaa, opettaja ottaa, mikä opettaa sinut hiihtämään. Niin sä opit niin nopeasti paremmin hiihtämään ja oikealla tekniikalla. Ja sitten jos halutaan niin oikein olla hyvä hiihtäjä, huippuhiihtäjä, sitten palkataan valmentaja. Eli aina on hiihossakin hyvä olla joku siinä neuvomassa. Eihän huippu-urheilijatkaan, vaikka ne tietää koko lajista kaiken, ei ne tee sitä yksin. Niillä on valmentaja. Ja sama on niin kuin keinoälyssä, yritystoiminnassa. Sä aloitat yritystoiminnan tai olet pitkään ollut yrittäjänä, niin sinun kannattaa hankkia valmentaja. Keinoälykouluttaja. Eli silloin sä saat niin itse keskityt siihen, missä sä itse olet paras. Ja sitten ne yritysvalmentajat ja keinoälyvalmentajat opettaa sinulle siinä, missä ne on parhaita. Niin silloin saadaan se paras kombinaatio. Ja esimerkiksi meidän keinoälykurssit on todella edullisia, koska ne on tehty mikroyrittäjille, niin hinnat ovat kohtuulliset ja sieltä saadaan se perustieto, jotta voidaan käyttää ne mahdollisimman hyvin keinoälyä. Siinä oli pikku mainospuhe tästä meidän kurssista, mitä kurssissa voi ostaa. Sitten dataan ja kasvun, niin kuin data kasvun mahdollistajana. Data on taloudellisen kasvun uusi kivijalka. Mutta kuten raaka-aine, se tarvii jalostamista. Niin tämän vuoksi keinoälyn rooli sen datan analysoinnissa ja jalostamisessa on korvaamaton. Sen avulla voidaan tunnistaa trendejä, ennakoida asiakaskäyttäytymistä ja tehdä päätöksiä, jotka perustuvat faktoihin, ei pelkkään intuitioon, vaan ihan puhtaasti faktoihin. Käytännössä keinoäly voi esimerkiksi auttaa verkkokauppoja optimoimaan, tai tällä hetkellä ne isot verkkokaupat jo tekeekin, mutta se onnistuu myös pienimmissä verkkokaupoissa, optimoimaan kampanjaa, analysoimaan, mitkä tuotteet myyvät parhaiten eri vuoden aikana. Tai ajatellaan palvelualan yritystä, joka voi keinoälyn avulla personoida asiakaskokemuksia tarjoamalla yksilöllisiä ratkaisuja asiakkaan tarpeisiin. Kertoo esimerkiksi vaikka matkailualan yrittäjille, minkälaisia käytäntöjä espanjalaisilla, italialaisilla, japanilaisilla, mitä kannattaa huomioida, kun tulee espanjalainen matkailija, japanilainen matkailija. Tämmöinen tieto on keinoälyllä. Sillä on tosi paljon siellä tietoa ja miksi ei matkailualan yrittäjä niitä hyödyntäisi sitä tietoa. Ja tämä antaa sitten sille matkailualan yrittäjälle esimerkiksi, joka osaa hyödyntää näitä, niin äärettömän kilpailuedun niihin, jotka ei käytä vielä keinoälyä. Historiassa on paljon esimerkkejä, silloin tuli nettikaupat, kun tuli. Suomessa oli jo tämmöisiä postimyyntiyrityksiä, oli isojakin postimyyntiyrityksiä ja meni isoja postimyyntiyrityksiä nurin, koska ne ei lähtenyt verkkokaupassa tarjoamaan niitä tuotteita, vaan ne usko, että se postimyynti edelleen toimii. Saman keinoälyssä ne yritykset, mitkä ei lähde keinoälyn tuoman hyödyntämiseen, niin ne on siellä taka-alalla. Ne tulee siellä takamatkalla ja ne, mitkä hyödyntää keinoälyä, niin niillä on ääretön kilpailuetu sitten niihin. Ja sitten jos sä oot kilpailu ykkönen, niin onko sillä enää kolmosella, nelosella sitten enää elintilaa siinä sitten. Aika näyttää, mutta itse uskon siihen, että ne yritykset, jotka tulevaisuudessa tai nyt viimeistään pitää ottaa käyttöön keinoäly, ovat niitä, mitkä sitten tulee jatkossa menestymään tällä yrityskentällä.
Eli tämmöinen yhteenveto tehdään tässä, niin tässä vähän käytiin läpi, kuinka keinoäly voi toimia luovuuden, tehokkuuden ja liiketoiminnan kasvun moottorina ja missä niitä voisi käyttää esimerkiksi. Ja painotan sitä ennen kaikkea, että keinoäly ei ole vain suurten yritysten työkalu. Se on jokaisen mikroyrittäjän työkalu samalla lailla kuin suuren yrityksen. Jokainen mikroyritys pystyy samalla lailla hyödyntämään omassa yritystoiminnassaan keinoälyä kuin ne isot yritykset. Ja se ei ole taloudellinen kysymys. Keinoälyn käyttö on halvempaa kuin melkein kuin lounaan hinnalla saa joku hyvän keinoälyn käyttöön. Eli se ei ole enää rahasta kiinni mikroyrittäjällä se keinoälyn käyttöönotto. Onnistuminen edellyttää kuitenkin tämmöistä strategista suunnittelua, konkreettista askeleita ja mielellään koulutusta, koska näillä sitten saadaan se paras hyöty. Että jos sitä lähtee kokeilemaan vähän erilaisia ohjelmia sieltä sun täältä, yrittäjällä menee aika siihen kokeiluun, ihmettelyyn ja sitten lopputulos on siinä, että en mä saa tästä mitään hyötyä. Se on vähän niin kuin just sille, että käydään hakemaan suksiliikkeestä sukset, kokeillaan hiihtämistä, ne on vääränlaiset, väärän pituiset, niitä ei ole voijeltu, ei pysytä pystyssä, kokeillaan 10-15 minuuttia, isketään se hankkeen kiinni, en mä opi hiihtämään. Versus se, että olisi käyty myyjän kanssa läpi, mitkä on hyvät sukset, hankittu opettaja, opeteltu hiihtämään opettajan avulla, niin aivan eri lopputulos. Sama sanot keinoälyssäkin ja yritystoiminnassa. Jos sitä lähdetään kokeilemaan sieltä sun täältä, niin se lopputulos ei ole niin hyvä kuin se, että luodaan strategia, käydään koulutukset, opetellaan joku tietty keinoäly ja hyödynnetään sitten täysin se. Eli jos haluat oppia enemmän keinoälystä tai tarvitset apua keinoälyn käyttöönottoon yrityksessäsi, olet oikeassa paikassa, kun kuuntelit tänne asti tätä podcastia. Vieraille tarkemmin täällä meidän verkkosivuilla ja varaa maksuton konsultaatio, niin me autamme sinua ymmärtämään, miten keinoäly voi viedä yrityksesi seuraavalle tasolle. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson ja muista seurata meitä sosiaalisessa mediassa. Täällä näitä podcasteja tulee aina aika ajoin, kerran viikkoon yritän tehdä. Blogitekstiä tulee kerran viikkoon meidän sinne blogiteksti-osioon. Mutta kiitoksia kun kuuntelit tämän jakson ja oikein mukavaa päivänjatkoa teille.